Meille aika tyypillinen alku läpiajo siitä ja ei tehdä ja vastustaja tekee sitten ekasta paikasta sisään. Tietenkin kova vihellys vielä linjatuomarilta 2 minuuttia ennen loppua, liikaa pelaajia kentällä, mutta meillä on paljon semmoista niinku odotusarvoa ja painetta. Ja sitten kahdessa pelissä voittomaali tullut väärästä vaihdosta. Nyt tuomari kyllä sanoi, että ei ollut, että oli väärä tuomio, mutta siihen ratkesi tämä peli. Ja oli miljoona hyvää tonttia, mutta Helianko oli sitten aina edessä. Ja vähän meillä on puristusta varmaan siinä maalinteossa, mutta 80 laukausta, mutta tänään ei saatu kuin 2 maalia. Ja vähän meillä on ollut paska säkä noissa tuomarihommissakin. Taas oli, että ei ollut jäähy ja siitä tuli jäähy ja siitä tuli taas maali. Että meillä niin kuin seuraa nämä samat jutut, että väärä tuomio ja sitten heti heilahtaa omissa, niin se koettelee vähän tuolta syvältä, mutta toisaalta se on niin kuin erittäin hyvä juttu meille tässä vaiheessa kautta. Että aloitettiin hyvin tokassa erässä läpiajo ja sitten ensimmäinen kuti sisään ja jatkettiin siitä ihan hyvin, mutta sitten olikin jo 2-0. Ja meille 3. peli 4 päivää ja sitten kun tämmöinen tasainen peli ja vastustajalla oli pikkasen kovempi saavutustarve ja se on tietenkin huono juttu meidän kannalta, mutta mennään niin hienosti tuohon tokaan erään, että 2 maalia omiin, niin siinä meni aika lisä. Yritettiin jotain vähän saada huilia siinä, mutta ei sekään auttanut. Siinä tultiin lujaa maalille ja siitä tuli 2 minuuttia estäminen ja meidän veskari on nyt aivotärähdys. Ja mitä siitä? Vähän sinne päin startti ja 4 kutia ja 3 sisään. Ja varmaan ei ole helppo paikka kotiyleisön eessä. Ja sitten tultiin 2-3 ja annettiin kuitenkin sitten niinku 2-4 vielä erään loppuun. Ja unohdittiin se erätauolla ja tultiin 4-4 ja sitten päästettiin 4-5 ja tultiin 5-5 ja mentiin 6-5, mutta sitten päästettiin vielä 6-6 ja sitten annettiin vielä peli pois. Siellä Jukureilla on viikon ensimmäinen peli odottaa meitä Oulussa. En mä tuommoista tehokkuutta ole nähnyt, mikä Jypillä oli. Se oli joka kerta käde pystyssä, kun melkein siellä kävi. Saatu sitten maaleja läpi ja joista tolppia ammuttiin.